Heipä hei vaan kaikki katsojat. Minä en ole keskellä ruutua ollenkaan. Millä lailla sinne mennään sinne keskelle? Ehkä näin. Ää, niin, heipä hei. Ää, tuota ää, tä, Tästä unesta oli jonkun aikaa. Minä löysin kato, kun minä olin puhelimeen sen kirjoittanut, sen unen. Ää, ja sitten tuota... Minun pitää siitä nyt kertoa. En muista niin elävästi, mutta onneksi olen kirjoittanut tänne. Se, se tunne siinä unessa oli ahdistava. Ja tunne semmoinen, että mä en pysty mitenkään vaikuttamaan, mitä muut ihmiset tekee. Täällä lukee. Uni, jossa olin menossa opiskelemaan. Muutin kuuden hengen soluasuntoon. Talossa asui paljon pailaavia ja kovaäänisiä nuoria. Heh. Koko ajan tuli kengillä sisään lisää sinne kuulumattomia. Kaikki oli likasta. Kaikki oli likasta sitten yritin imuroja ikivanhalla ruskealla imurilla. Mä muistan sen vielä, sen imurin, minkä näköinen se oli. Se suutinkin oli ihan semmonen, semmone ruskea, likaisen ruskea, semmonen leveä, iso se suutin. Tai se, mikä sillä on, se millä imetään. Ja, ja tote, jotenkin semmonen pötkyläinen oli se, se imuri, semmonen jollain lailla vanaha ja ei imeeny yhtään, se ei imeeny. Mitä mä oon kirjoittanut tänne? Pyysin nuoria siivaamaan omat huoneensa ja yhteisistä tiloista oman osuutensa. No eihän niin käynyt. Eihän niin käynyt. Ei tapahtunut. Sinne oli kaksi ulkohovea, joista toinen oli mun huoneesta. Mun huoneesta. Yritin lukita ovia. Avain A1 oli sen muistan siitä unesta. En muista vaan sen luen täältä, miten se oli. Ä, mutta muillakin avaimilla tulivat sisään. a ykkönen piti olla, millä päästään ovesta sisään, mutta niillä oli kaikennäköistä erilaista avainta ja kaikilla ne pääsi sisään. Ä, joku sotki litroittain jukurttia pitkin sohvia ja lattioita. Näin paljon mä oon kirjoittanut tuonne. Sillä lailla muistan, että se, tu se tuska, mikä mulla siinä oli, että kun minä yritin kato imuroja, ei ime, ei millään lailla, ja yritän tyhjätä sitä imuria, ei se ime. Ja, ja tuota, aina vaan tulee lisää porukkaa ja porukkaa, ja mä, lopulta mä en edes tiedä, ketkä asuu siinä mun kanssa, kun siellä on niin paljon porukkaa. Sitten minun huoneesta oli yksi ulkoovi, toinen oli niin kuin, äh, sieltä yhteisistä tiloista aika lähellä minun ovea, niin tuota... Yhtäkkiä sieltä minun ovestakin alkaa tulemaan ihan tuntematonta kaveria tuppaa se oli rasittava uni. Se oli niin kuin semmoinen tuskastuttava uni. Että tuota, tuntuu, että koko yön on yrittänyt siivota ja toiset vaan sotkee. Muistan, että yritän kiivetä sinne keittiön yläkaapeille ja kaikille, mutta ei siitä tule mitään. Tuon enempää en osaa siitä sanoa, koska tästä on nyt jo ainakin viikon verran varmaan tästä unesta on. Mä en ole vaan muistanut kertoa sitä. Niin viime yönä oli kans huono uni. Ei uni, en minä unia muista viime yöltä. Häh. Vaan oli semmoinen huono, huono yö jollain lailla. Heräsin monta kertaa sillä niinku pohtimaan asioita ja sillä lailla. Joo. Mitä muuta kuuluu? Öö, takan on polttanut. Öö, kompostit vieny. En minä muuta sitten teen. Tiskit vissiin laitoin koneeseen ja pyöräytin sen. Niin. Eilen oli öö, pyykkipäivä. Pesin tosi paljon. Koko päivä oikeastaan pesin pyykkejä. Öö, ja nyt se, ne, pidin ne pyykkitelineet tuossa olohuoneessa niin kuin eilen, mutta sitten tänä aamuna, kun siirrettiin Olave Mäntylä oikeastaan siir siirsimme. Olave siirsi ne tuonne meidän makuuhuoneeseen. Sen takia, koska minulle on tänään tulossa vieras. On tulossa tämmöinen Helka. Ää, Helka on minun ystäväni. Me ollaan tutustuttu Helkan kanssa silloin, kun ää, minä olin synnyttämästä toista lastani. Hän oli myös siellä samassa huoneessa kuin minä. Siitä on tutustuttu. Ja sitten sen jälkeen on myös ollut sellaisessa tilanteessa, että hän on ollut mun esimiehenä jonkun aikaa. Niin. Huomasin tässä, että en ole siis harjannut hiuksia tänään vielä. Joo. Sellaista. Niin on kiva, kun hän tulee. Ja hän soitti, soitti soiteltiin tässä joku päivä sitten. Joitakin aikoja, viikko, kaksi. Sitten, ja sitten tuota, nyt se eilen laittoi viestiä, että nyt hän olisi tulossa Vaasaa kohti, että tuota, hän sitten poikkeaisi siinä ja niin lenkin meillekin. Öö, ja sitten laittoi viestiä, että hän toisi suppilovahveroita. Mä otan sitten vastaan, kyllä. Että tänä iltana on sitten putsauspäivä. Tai öö, tai laittaa ne kuivumaan kaikki sienet sitten. Joo, taikka miksen paista pikkusen syötäväksi. Meillä vaan ei ole niitä sieni-ihmisiä muita kuin minä. Taikka mistä minä tiedän, jos toiset on jo oppinut sitten. Mutta ei nyt ainakaan nämä kaikkein lähisimmät ei ole vielä oppinut. Mutta pitääpä kysyä, ketä nyt sattuu tulemaan tänään kotiin, niin pitää kysyä, jos ne kanssa yrittäisi vähän maistaa sieniä. Paistetut sienet on minun mielestä hyviä. Ja tietysti kun ne kuivaa, niin niitä voi huitaasta ihan sinne minne vaan. Ja sitten kato laittaa sekkaan, kun toiset ei tiedä yhtään mitään, että ne syö sieniä. <laughs> Joo, sellaista. Sienet on hyviä. Todetaan yhteisesti näin. Ää, ää, nyt en ole pelannut ollenkaan niitä, niitä pelejä, mitä minä olen pelannut, vaan minä olen ihan tykkänään kuule. Se lähti semmoisesta, että kyllähän mä oon tätä pelannut jo aikaisemmin. Jos muistan oikein, niin Jonnankin kanssa. Jonna sen varmaan minulle näytti, tai näin minä muistelisin. Ja tuota, sitten eilen, mä en ollut hetkeen aikaa sitä pelannut. Sitten eilen yksi ystävä laittoi viestiä mulle, viestiteltiin siinä lässy, niin sitten se laittoi mulle, että Öö, öö, Otko pelannut öö, matikkapelejä? Ja sitten mä heti, että joo. Öö, menin sitten katsomaan sitä Matleria, mutta se Matler on semmonen peli. Nyt ei Matler on eri kuin tämä. Öö, Matler on semmonen peli, että jos vituttaa, niin ei kannata ruveta ollenkaan. Öö, siinä pitää niin, käyttää tosi paljon aivoja. Öö, Oikeastaan sanotaanko näin, että mä huomasin tässä joitakin päiviä sitten, huomasin itsestäni taas semmoisen piirteen, että mä en osannut yksinkertaistakaan laskua laskea. Ja kun ajatellaan, että minä olen osannut laskea, minun matikkapää on ollut hyvä. Olen kyllä sanoo, että ihan paska, mutta minun mielestä minulla on hyvä matikkapää. Sillä lailla, että osaan laskea erilaisia laskuja, kun on, on niin kuin Tekuakin käy, käynyt ja näin. Ö, eli eli tuota, kaiken tyyppisiä laskuja osaan laskea. Ö, mutta sitten tietenkin Olavimäntylä on tämmöinen niinku päässä laskija tosi nopea ja, ja osaa niinku heti prosentit näin päästä heti pyöräyttää. En minä sillä lailla osaa, että minä heti tajuaisin tuommoisen. Mutta näin, niinku, että jos on joku monimutkainen tehtävä, niin kyllä mä yritän ainakin niitä ratkoa tosi mielellä. No, Matler on semmoinen, että sun pitää keksiä se lauseke, että sinä saat tietyn vastauksen. Tai, tai niin, että sinun pitää tehdä lauseke, josta tulee sinun haluamasi vastaus. Eli sä voit merkata sinne kaikki ne numerot, plus, miinus, kerto, jako, ja on yhtä kuin jotain. Tai sitten semmoinen versio, jossa... Tehtävä antaja sanoo, yritä saada 50 tästä rivistä valmiiksi. Sun pitää keksiä, että mitkä merkit ja mitkä numerot laitat sinne, että saat siitä 50 siitä rivistä. Kumminkin, se on sellainen, että jos on semmoinen tympää fiilis, niin ei kyllä minä en jaksa. Minä en sitä jaksa silloin. Mutta on paljon sitä pelannut. Niin menin sitten, kun tuota, tämä ystävä sano sitä, että onko tehnyt matikkapelejä viime aikoina, niin sitten mä että ei kerta kaikkia. Kävin sitä kahtomassa ja heti totesin, että en mä jaksa. Nyt mä en jaksa keksiä tuota lauseketta. Mitä minä siitä opin, jos minä keksin jonkun lausekkeen randomisti. Mutta menin sitten siihen, josta äsken mainitsin ohimennen, niin on se, ää, onko se matikkapulmia, mikä sen nimi on? Hyvää päivää mikä sen nimi on? Crossmat. c r o s s, -S. Crossmat. Öö, ja nyt sitten. Olen pelannut ihan koko ajan. Kaikki muut pelit on saanut jäähä ja Crossmattia on vaan tehnyt. Ja öö, olen eilen hämmästellyt niin kovasti sitä, että kun minä aloitin sitä ensimmäistä, ei millään, niin kuin ei millään tahtonut, että miten mä pääsen tähän moodiin. Tällain. Mutta sitten kun sain sen valmiiksi heti asiantuntijatasolle, kun siellä on niinku eri tasoja, miten vaikeaa sä haluat tehdä, niin heti kirkkaasti sinne kärkeen kaikista vaikeimpaan. Ja sitä on nyt paukuttanut pelin jälkeen toista peliä ja peliä ja peliä ja peliä. Eli siellä on olemassa sellainen, että joka päivä saat semmoisen tehtävän. No, sen mä teen tietenkin, mutta sen jälkeen teen ihan randomi, kaikille tulee se sama tehtävä. Mutta tuota, sitten kun tekee niitä lisätehtäviä, ne on sitten, mikä sattuu kone arpomaan siinä vaiheessa. Niin, niin sitten eilen mietin sitä, että ensin aloitin ihan nollasta, kun pää oli niin sekaisin, että ei niin kuin, miten minä osaa saanut laskea 6 plus 7, ei niin kuin millään lailla. Mutta sitten kun mä rupesin tekemään, niin heti alkoi niin öö, luistamaan, ja kaikki tehtävät meen siellä asiantuntijatasolla, typeriä nämä nimet asiantuntija. Ja sitten ei ne ole niin kuin haastavia. Ainut mitä, mikä siinä on haastetta, että taistelet aikaa vastaan. Että kerkiätkö esimerkiksi minuutissa, mikä se sun tavoite siinä on. Kerkiätkö sen tekemään minuutissa. Sehän on siis sen näköinen. Minä ihan vilautan. Tässä on nyt taas pelimaailmasta puhutaan. Mutta tämä on semmoinen peli, jota tuota ihan kaikille on hyvä. Tämä ei varsinaisesti ole peli, mutta tuota... no niin, ja sitten mainoksia. Sillä lailla peli, että sinä yrität laittaa kaikki numerot paikoilleen niin, että plussat ja kertolaskut ja miinukset tulee oikein. Tämä on paljon kivempi. Odotan nyt, kun siellä nyt taas mainostetaan näitä juttuja. Mene nyt siitä, nyt. Äh, tuletko sieltä? Noin. Äh, äh, olen juuri ratkaissut tuollaisen tehtävän ja sitten painan uusi peli. Ja tässä uusi peli kohdassa saat valita, että otatko helppoa vai mitä tasoa, niin minä otan tuo asiantuntija. No, sieltä avautuu nyt tämmöinen tehtävä. Miten saahan suoraan? Allaalla -alla on numerot, jotka sinun pitää saada sinne asettumaan, niin että niistä tulee oikein. Ja tämä on niin kuin minun mielestä nyt ollut tosi nopeita, tosi helppoa ollut. Että onko nyt näin, että ne on arponut sinne ihan liian tehtävät? Vai onko mä nyt taas päässyt siihen moodiin, että mä ymmärrän matematiikkaa? Kun se oli niin kuin jotenkin yhtäkkiä semmoinen täysrepsahdus tuli mulle. Että niin kuin ei mitään en tajunnut ja jotakin niin kuin... Tuossa ihan istuttiin olohuoneessa ja jostakin mä en edes muista, tämä oli nyt joitakin päiviä sitten. Ihan semmoinen yksinkertainen joku lasku tuli. Mä en, mä, en, mä en hakenut yhtä. Ei millään lailla saanut sitä päähän, mitä tarkoittaa, miten, miten lasketaan tämmöinen lasku, mikä siitä tulee vastaksi. Eli Kun tämmöisiä tekee, niin osaaminen kasvaa ja nopeutuu hirvettävästi. No, tämä oli tästä. Eikä tästä nyt sen kummempaa voi sanoa. Minä, minä nyt sen takia tuohduin tästä niin kovasti, kun se oli niin kuin minulle merkityksellinen asia. Ja äh, tykkään muutenkin tämän tyyppisistä tehtävissä, jossa sä joudut käyttää sitä pää, päässä olevaa aivoa. Äh, ja kaikille se on hyvä. Niin, ei mulla sitten sen kummempaa. Heipä hei! <kliopistonle> ei sentä. No niin, mitäs muuta mulle kuuluu? Öö, niin, oottelen, että kun lapset tulee tänään kotiin. Toivon, että kaikki vaasalaisetkin lapset, tai ei kaikki varmasti tule, mutta osa vaasalaisista lapsista tulisi kotiin. Ja, ja tuota niin, niin, sellaista. Hmm. Mitäs muuta? Polttopuut on hakemata vielä. Miten minä hikoan näin kovasti? Aivan niska on nyt hikkiä. Mä oon sanonut teille aina, että minä en hikoa. Mikä takia nyt on niska märkänen? Tuska hiki matematiikasta. Hm. Joo. Sellaista. Niin, mitä meinaan tehdä viikolla? mulla on vähän semmoinen toive, että jos pistäisi kuule liveä pystyy. mutta en ole ihan varma. Olemme Mäntylän kanssa kuitenkaan ei, koska se on, se on nyt lauantain pois. Ja sitten on isänpäivä on sunnuntaina. Että mikä se fiilis tänään on, kun tänään pitäisi niitä kato sieniä putsata. Niin. Mutta tuota, katsotaan nyt. Voi olla, että ei tule vielä liveä, että tulee vasta myöhemmin. Koska jos se tuo aika paljonkin niitä sieniä, niin siinä on pikkusen hommaa. Niin. Joo. Öö, onko teidän porukassa sellaisia, jotka tykkää oikein kovasti sienistä? Minä kyllä tykkään. Minä kyllä tykkään, mutta meillä on hirveän harvoin sieniä. Kato kun kaupassa ostaja ei pidä sienistä lainkaan. Hmm. Niin. Joo. eilen kävi ovella tuota, kaksi tyttöstä, tai että tämmöisiä, nyt en osaa sanoa, että olisiko ollut yläkoululaisia vai, vai sitten kutosluokkalaisia, tai, tai oli kovana. en minä osaa sanoa, minkä ikäisiä ne oli, mutta semmoisia nuoria tyttöjä kävi siinä, ja niillä oli semmoinen, että ostako kympillä tämmöisen joulukalenterin, se oli semmoinen paperinen joulukalenteri, Uh, minkähän se nyt oli? Partion tai... Nyt minä jo unohin minkä, minkä joulukalenteri. No, sitten minä oli niin nolo. Uh, minä sanoin, että voi että, että eihän minulla ole rahaa. Eihän minulla ole ikinä rahaa. Uh, että Olaimäntylällä on rahaa. Minulla ei ole, kun minä olen aina kotona. Sitten se sanoi, että toinen niistä sanoi, että no voithan sinä mobile peilää maksaa. Mutta eihän minulla ole sitäkään. Sitten mä tunsin itteni niin, kuin niin vanahaksi, että eikö mulla ole edes mobile Oikeastaan mulla ei ole sen takia mobile pay että silloin kun se tuli, niin minä olin epäluulone Ja sitten toisekseen, missä minä nyt juurikaan mitään maksaa. Mistä minä tiesin, että joku joulu tuota, arvan. Taikka mikä se, ei se arpaa, kun se joulukalenteri myyjä tulee niin en ole sitten vielä sitäkään laittanut. Sitten ne katsoo vähän toisiaan, että teen näin. Ne. No sitten äh, laitettiin Niin kuin mä sanoin, että voi jättää, että kierrättekö tänään vielä, että olemme tulla kun tulee kotiin, niin sillä on rahaa. Sitten että joo, he ehkä kiertele. Äh, niin sitten kun ne lähti, niin me äkkiä menee, että hetkinen, Olavi Mäntylällä on semmoinen kukkaro, tai ei kukkaro, kun semmoinen pakasterasia, jossa on ollut niinku hiluja niin tuota, mä menin katsomaan, niin mähän sain sieltä kympiä aikaiseksi. Sitten mä tulin kauhealla kiireellä ovelle ja aukasi. Eihän niitä näkynyt enää mitään. Minä yritin huuella, tyttöset, Mutta ei niitä enää näkynyt. Ne oli jo kerinyt siinä aikaa, kun minä yritän etsiä sen rasia ja sitten plaraan sopivaa summaa. Niin ne oli mennyt jo kauaksi. No ei niitä eile illalla aina tullut. Saattaa olla, että jospa ne tullaan tänään sitten. Taikka eivät. Kato, niillä on tietysti se oma satsinsa, mitä niiden pitää myyä, ja ehkä ne on sitten jo myynytkin. Mutta jätin sen kympin tuohon lähelle odottamaan, että kun joku tulee myymään, niin voin vaikka ostaakin sellaisen. Kyllä sillä lailla, joskus tähän tympäsee, kun niitä kaiken näköisiä kauppia ja tuommoisia, mutta kun, jotenkin kun lapsi itse on lähtenyt liikkeelle, niin sitten se on hyvä. Silloin kun vanhempi myy lapsen puolesta, niin se ei ollenkaan sama asia. Niin. Öö, minä sen takia tympäännyn monesti nuihin, kun tuota, itse on joutunut koko elämässäni niin paljon myymään kaiken näköistä paskapaperia ja mitä sukkaa ja karkkia keksiä. Kaikkia tämmöistä on joutunut myymään. Joo. Öö, sellaista. Mutta joo, kyllä ymmärrän. Jollain lailla sitä pitää sitä rahaa tulla. Tuossa Olavi työn kanssa silloin, nyt kun tuli tämän nuoremman koulusta, tuli semmoiset laput, että myydään taas karkkia, keksiä, jotakin tämmöistä. Kun niillä on sitten keväällä joku reissu, niin kuin ysiluokkalaisilla, niin tota Onpa se nyt tappunen taas. Niin tota ne tuli kotiin, ne lappuset, niin sitten Olavi, mä tulin sanomaan, että eikä osteta vaan ihan itse suoraan tuosta. Niin sitten puhuttiin sen kanssa, että voi että kun sais, sais tuota maksaa vaan, maksais vaan niinku ja en halua niitä keksiä. Äh, mutta kato kun siinä on sitten semmoinen homma, että tavallaan se, että lapsi itse menisi myymään, niin se on niinku opetusta siitä, että mitään et saa ilmaiseksi elämässä. Mutta kun minusta vähän tuntuu, että kuinkahan se nyt vaan on. Öö, joo, sellaista. Ja sitten taas kutittaa täältä päänahasta niin kovasti. Joo. No se on nyt tosi hienosti tämä tukka. Niin. Mitä mä meinaan nyt? Niin, mä meinaan siis sitä liveä. En tiedä, enkä lupaa nyt mitään liveä, kun, kun, en tiedä tosiaan, miten kauan mulla menee niissä sienissä. Ja sitten jos alkaa ärsyttämään ja, ja väsyttämään ja sillä lailla, niin sitten ei tule tehtyä. Katsotaan sitten joku toinen päivä. Joo, Mäntylä on huomenna poissa. Se on jotakin urheilua suorittamassa. Jossakin joku koulutus tai en minä muista mikä se oli. Joku tämmöinen leiri. Joo, se on ruvennut vähän enemmän jumppaamaan tuolla. Melkein joka päivä käy meidän omalla salilla jumppailee siellä. Niin se on nyt joku semmonen. Nyt en oo sanoa juuri yhtään mitään, että missä se leiri oli. Kyllähän se sen on sanonut sata kertaa. Millä lailla sen unohtaa heti? Joo. Niin. Joku päivä mä teen sellaisen mm, tuota mm, pelijutun, Onko teissä niin kuin katsojissa yhtään halukkuutta taas sitä inkoheranttia, ketkä, ketkä haluaisi, että jakso tehtäisiin, että missä vaan pelattaisiin, se olisi live ja vaan pelattaisiin inkoheranttia, niin se voisi olla ihan, äh, mutta sitten taas ne, jotka ei osaa sitä englannin murretta, niin sitten heille joku oma. Äh, Mikähän se voisi olla joku semmoinen helpompi sitten, että se ei helpompi se sen kummemmin tarvitse helpompi olla, mutta se on Suomen murteella. Niin tuota. Pitää värkätä. Sellaisia mä haluaisin tehdä kanssa. Joo. Niin. En mä tiedä. Ei mulla ole tällä kertaa muuta. Kaikki on ihan hyvin täällä. Sillä lailla, että hyvä. Ihan ok. Fiilis on täällä. Paitsi että tuolla kynnen alla sitä ei voi nähdä. Ei sitä, tuon keskarin. Ei sitä, keskari, sitä näe. Siellä on poikkimäinen haava näin. Niin kun sillä koskettaa johonkin, niin se on hyvin, hyvin ikävältä tuntuu. Mutta tehdään nyt se. Mysteeri. No niin. Mehän täältä käymme katselemassa. Mitä Juupu. Juup, juupuutti. Juupuutti meille kertoo. Mitä kertoo Juupuppi? Mitä sä siinä selittelet? Me pois siitä. Lakujoen suu täällä laittaa, että. Terveiset taas täältä Alavudelta. Täällä on kaikki lumet sulaneet. Aika lämmin päivä. Olen tehnyt isännälle isänpäiväkakun ja kuivakakun. Sunnuntaina pitäisi käydä viemässä kynttilät haudalle. Tänä aamuna, kun parkkeerasin auton parkkipaikalle, niin jostakin tuli kettu mun auton luo. Ja se vastasi äh, mua hetki aikaa silmiin. Varmaan vahtas äh, taikka minä käytän vahtaa. Mä pelkäsin, että se tulee kimppuun. Olin... Ö, siis menossa töihin. Ö, sitten se lähti hetken päästä juosten tielle päin. Kiitos mukavasti. Siinä. Voi että. Mä, mäkin olen kerran nähnyt ketun. Useamminkin kerran, mutta kerran nähnyt niin kuin läheltä ketun. Ja kerran lähnyt, äh, nähnyt aika läheltä suden. No niin. Eli me tiedetään nyt seuraavat asiat. Ö, ei ole muovia. Ö, siinä on niin kuin kaksi esinettä. Toinen on toisen sisällä. Ö, ja tuota, ei ole rasvapurkki. Ne on molemmat käyttöesineitä, Toki, tosin niinku se sisällä oleva on niinku enemmän. Ja tuota, se sisällä olevaa mä oon käyttänyt tosi paljon. Toisessa on metallia. Ja sitten täysin erilliset asiat. Ne ei liity mitenkään toisiinsa. Minä vaan satuin laittaa sen sinne sisään. Ei käytetä siis yhdessä niitä. Ei lasia, ei puuta. Toisessa on tekstiiliä. Ei saippua, kotelo, ei saippua, ei maustepurkki, ei hajuvettä, ei kynsilekkurit. Sisällä olevaa käytetään missä vaan, mutta sanoin, että ei saunassa eikä kylvyssä enää. Joo. Ja sitten, en ole kirjoittanut, mutta mähän sanoin siitä, toisessa, niin toinen on niin kuin, että sitä ei käytetä juuri missään. <laughs> Elikkä sanotaanko näin, että no sanotaanko, että tämä toinen voi olla missä vaan. Mutta sen takia sanon, että ei juuri missään käytetä, koska ää, ei niitä jokaisella ihmisellä ole lähellekään tuommoista. Niin. Ää, ää, joo. Mitäs me sitten ollaan? Ö, Emmi kysyy käyttöesineitä. Joo, joo, se on sanonutkin jo, että on, ne on käyttöesineitä. Varsinkin se sisäpuolella on käyttöesine. Ö, sitten Detro sanoo, että oisko se toinen esine sellainen kangaskotelo tai kangassuoja? Ö, ei ole. Ei ole kotelo tai kangassuoja. Ei, ei kangas kotelo kautta suoja. Entä oisko se metalliesine terotin sormus tai kaula rannekorun? Ei terotin, ei sormus, ei ei koru, sanotaanko näin heti, moneita kirjoittaa niin pitkästi. Sitten Uh, hip, hip, laittaa, että olisiko kyllä ja sitten heti, että ei käy oho kun mä oon sanonut, että siinä ei ole puut. Uh, uh, sitten hippyranalta luemaan viestit. Uh, olisiko kirjekuori yksi osa? Ei ole kirjekuori. Uh, varmasti ajattelit tästä si sen takia, koska mä sanoin, että olemme Mäntylän siskon mies lähetti siinä sen sisällä minulle uh, tuon. Uh, Muistitikun, missä oli valokuvia. En, Ei, nyt en tarkoita kirjekuorta. Taas naksuttelen täällä. Mitäs sitten? Maire Kauranen, huulirasva. Ei huulirasva. Mirjam Mantilla sanoi, että kiitos kun luit viestini, niin joulu on Jeesuksen syntymäjuhla. Teillä on ihanat rutiinit nupun kanssa. Kyllä vanhemmalla ikäluokalla vielä joskus näkee kankaisia nenäliiloja, niin kuin mä puhuin siitä. Äh, mutta en kyllä itse käytä, eikä varmaan useimmat ihmiset enää käytä sellaisia, ovathan ne epähygienisiä. Kyllä ne on epähygienisiä, minunkin mielestä. Äh, Mairi Kauranen sanoi, että äh, toisena harsoa, jota käytetään verikokeissa, jos ei kärsi teippiä, kuten minä. Äh, ei ole harsoa. Ei ole harsoa. Marita Hänninen sanoo mulle, että suka jalkaan rasvauksen jälkeen. Minä rasvaan pääasiassa ne jalkapohjat. Kyllä. Puhuttiin jalkojen rasvauksesta. Sitten Marita Hänninen sanoo, että pinsetit. Ei pinsetit. Ja se sanoo, että pinsetit kotelossa. Ei. Ei pinsetit. Mutta kun sä sanot kotelossa, mä sanon kyllä. Kotelo. Sanotaan näin. Tuolla aikaisemmin sanottu saippua. Mitenkä se saippua kotelo? Mä, mä sanon näin, että käytetään nyt tässä yhteydessä sanaa kotelo. Ehkä se ei ole ihan oikea sana, mutta kotelo, otetaan kat, kotelo käyttöön nyt sitten kuitenkin. Eli päästetään helpotetaan tätä hommaa. Joo, öö, öö, ja sitten täällä näin. Kiitoksia näistä viesteistä. Mutta että nyt mitkä niin kuin lähimpänä on, niin me tiedetään, että toisessa on metallia, toisessa on tekstiiliä, toinen on laitettu toisen sisälle ja nyt kun käytettiin sanaa kotelo. Hirveän vaikea teidän nyt ymmärtää tätä. No yrittäkää, toisessa on tekstiiliä, toisessa on metallia. ja ja tuota puhutaan kotelosta, niin ei siinä tarvitse kuin sanat laittaa oikealla lailla. Joo. Ää, ei muuta tällä kertaa. Hei, hei!